Moikka ja huomenta Espanjasta. Me tultiin tänne joku pari viikkoa sitten ja me ollaan nyt vielä viikko. Nyt mä just heräsin. Mä teen mun perus aamurutiinit, mitä mä teen aina täällä. Eli mä menen heti kattoo aurinkoa, ottaa ensimmäiset auringonsäteet silmille ja sitten mä teen sitruunavettä ja oon hetken omien ajatusten kaavaan tässä ja hörpin tätä. Moni onkin kysellyt näistä vlogeista, että ainakin Instagramin puolella mä oon ollut siitä niin iloinen. Selvästi ainakin jotkut katsoo näitä ja on kaivannutkin näitä. Niin nyt on tulossa tämän päivän My Day täältä. Tänään meillä on treenaamista ja aika no ei oo kyllä peruslauantai. Mennään itse asiassa, no tänään on treeni. Sitten me käydään itse asiassa kattoo semmosella rescue-koiratarhalla muutamia koiria, että mennään sinne vähän auttaa niitä. Ja sitten me mennään illalla vielä dinnerille. Me eletään täällä niinku ihan tosi perus meidän arkeen, mitä me Suomessakin. Niin tänään me ajateltiin, että tänään voisi olla vähän tämmönen spessumpi päivä. Mutta tervetuloa tähän vlogiin. Monelle myöskin. Toi on jo tosi rohkeata, mitä te jo tällä hetkellä teette, niin jatka. Mä kävinkin sitten uimassa, se ei ollut kyllä mun tarkoitus, mutta mä laitoin kyllä bikinit päälle valmiiksi, kun mä ajattelin, että jos mä hetken pötköttelen auringossa. Mitä? Mä annan sulle vähän veroa. Mä oon hiukset ihan takkuset, kun mä kävin tuolla meressä. Mä en oo täällä paljon meikkailu yhtään, mutta mä oon laittanut kyllä vähän aurinkopuutaria ehkä niinku tohon ja tonne niinku reunoille. Ja vinkki viitonen, mitä mä teen. Mä en tiedä, onko tää noloa, mutta mä siis vahvistan tämmöisellä kynällä niinku mun tommosia muutamia pisamia. Ei pisamia. No, mä en oo sulle. Mitä se on? Mun luomia. Luomia? Niin. Ai. Koska ne on semmosia hailakoita, niin sit ne näyttää vähän niinku mun mielestä yli epäpuhtauksilta, mutta jos mä vahvistan niitä, niin sit ne näyttää mun mielestä ihan kivalta. Noin. Tässä on mun Espanja-meikki. Mun hiuksetkin on vaalentunut täällä nyt auringossa aika paljon. Ruoka. Saakohan silleen se? Hyvä biisi tuli. Me ei siis kerätä. Joo. Ei sitä, mutta se 10 sulla ääni. Tuo tuli maali. Reaalisesti maali. Täällä vaan vilisitään. Yeah, we have been here like vaccinations they've had and things like that, and I don't know whether these ones will have been old enough yet. Okei. Nyt me tultiin kotiin, mutta mä en kestä. Kuinka ihania koiranpentuja. Me oltiin katsomassa. Me just kysyttiin, että oltaisiko päästä ulkoiluttaa noita ja tälleen, mutta siellä on nyt tällä hetkellä niin arkoja koiria, että siellä käy semmosia vakkari-ihmisiä auttamassa ja tälleen, niin ne ei nytten viittinyt antaa. Nähtiin just noita koiranpentuja ja sitten kaikkia muita koiria, mitä siellä on. Siis maailman ihanimpia ja siis ne ihmiset siellä oli tosi ihania ja mä oon ihan sydän täynnä rakkautta nyt noista koirista. Tänään meillä on nyt sitten vielä ohjelmassa, että me mennään dinnerille. Elias vie mut treffeille. Tänään tulee itse asiassa vielä Lotta ja Matias tulee tosi myöhään. Kyllä mä oon ehkä sitten jo nukkumassa. Oliko hyvä treeni? Ihan super. Tänään itse asiassa kulki kyllä hyvin. Niin kulki. Siis mut vitsi mä harmitti, kun mä
Mä yritin kuvata siellä salilla, niin sitten siellä tuli joku nainen sanoi, että siellä ei saa kuvata, niin mä en pystynyt kuvaamaan mun koko treeniä loppuun, mutta jos sama. Oliko se meidän koiran pentu? Oli. Ne oli ihania. Se olisi voinut koittaa kotiin. Niin ois. Okei, nyt mä puin mustan topin, mustan matalavyötäröiset housut. Ja näin. Sitten mä laitan Birkenstockit, ne on mun mielestä aivan ihanat. Ja sitten laukun otan vaan essiin. Ja siis mun meikkinä toimii pelkästään. Mä laitoin ihan vähän silmien alle meikkivoidetta. Sitten mä laitoin aurinkopuuteria, ihan vähän poskipunaa ja huulet. Niin aika fresh. Jotenkin tuntuu, että ei edes kaipaa meikkiä niinku, mitä oikeesti talvella laittaisin kyllä ihan meikkivoidetta ja puuteria ja niinku kaikkea. Niin tällä mennään. Tultiin kotiin ja oltiin syömässä. Oli ihan sika hyvää ruokaa. Mä en ottanut kameraa tonne nyt mukaan, koska tää kamera on niin iso. Mä huomaan, että se vähän vaikeuttaa mun tätä. Terve! Terve! Vaikeuttaa tätä mun vlogaamista. Tää oli nyt tämmönen video. Nähdään ensi vlogissa.